Hei, mä oon Aava. Mä oon Moona. Ja nyt tulee 1300 tilaajaa spessu, eli meidän luokan poika saa 30 eurolla mitä vaan, ja se poika on minä. Joo. Se on Vilja. Ja me ollaan tällä hetkellä Ideaparkissa. Noniin, minne sä haluat mennä? Mennään Sittarin. Sittarin. Mille osastolle? Jonnekin. Selvä. Mä saisin jostain, niin mä ostaisin Stitch pehmosia. Uskon. Mulla ei oo mitään hajua mikä se on, mutta ok. Hei, sulla riittäis rahaa tollaseen. Tai siis en mä tiedä mikä toi? Mulla ei aina. Se on Sit sulla riittäis tohonkin, mut sit sulla menis jo kaikki rahat. Onko Moona kivaa, kun meillä on 1300 ja... Joo. aika kovaa. Vihdoin joku kysymys. Hakee Sanders. Mitä me haetaan? Otetaan Sanders. Sanders. Se on kalja. Ai jumaa. Ai jaa. Joo, elikkä nytten hän ostaa Pringlesia. Eli paljon se maksaa? 4, ja kuvaa nyt tuota. Eli 2 kappaletta on 4,50. Joo. Ok, eli sulla on sen jälkeen vielä 25 euroa ja 50 senttiä. Ok, 30 euroa on kyllä aika paljon. 2 Pringles-purkkiä. Ja itse asiassa mulla ei ole aivan mainiosti. On suura ottaa silleen puoliksi. Sit sä kuitenkin katuisit sitä. Toinenkin videolla. Tässä on vapaa. Niin. No mennään siihen. Älä sit kuvaa meitä. Joo, en. Mä laitan kyllä naaman sumennukseen. No niin, täältä pitäisi sitten etsiä 2. Kattokaa. Se on ihan täynnä. Tai jos sä otat vaan... Hei, se oli 5. Mut sit tulee liikaa kolikoita. Ota seteli. En mä nyt. Joo. Joo, mä otan setelin. Eli ilmeisesti... No on siellä vähän paljon, mutta ei siellä ole paljon. Sit normaalissa on kaikki uutuusherkkuja ja kaikki tämmösiä. Tai, niin. Eli seuraavaksi sulla on tällaisessa Spice. Ehkä kannattaa ottaa tommonen, joka on 100 varmaan. No joo. Eli ekana on jotain valkoisia. Mä en tiedä nyt nimiä. Niin. Täällä on amerikkalaisia kortteja. Ja tämmöstä. Näitä Haribo-muomia. Lois niiden, tai kyllä mä noitkin laittaisin. Ota näitä. Vähän. Aroma. Oh no! Aroma. Oh. No, ihan sama. Joo, jätetään. Nyt me ostetaan niin... Joo. Paljon. Ja 7,50. Niin tässä on osa. Joo. Pitää kun pitää nyt laskea. Ja sit otat 2 euroa ja 50 senttiä. Mä oon ollut koko ajan täällä kameran takana, niin hei! Ja mä oon siis nyt tän videon kuvaajana. Ja pääosassa on tässä videossa nyt hän, meidän luokan poika. Ja me ollaan me, jotka teki tän spessun teille. Ja no niin. Jos ikinä ostatte tietokonetta, niin ostakaa toi. Aha. Siinä oli hyvä vinkki. Joo, ja mullakin on toi sama tietokone, mutta missäkään ne on. Joo, jos ostatte tommosen, niin siinä on muisto tästä upeasta spessusta. Ja nytten me menemme Tigeriin. Koska no löytää sielläkin jotain. Tässä on tämmönen kiva pelikone. Haluatko tommosen minipelikoneen? Ei ilmeisesti. Eiköhän niitä ole jo ihan tarpeeksi hänellä. Mihin me nyt mennään? Tuolta me tyyliin tultiin. Normaali. Sieltä löytyy kivoja karkkeja ja sipsejä ja juomia. Ja... Mä en osaa kuvata sitä. Ai pääskö me mennään tänne? Ai mennäkään. Toivottavasti tää video onnistuu oikeesti. Se onnistuu. Hei, tässä voi valita mitä sä tekisit tuolla? Aivan 10 PlayStation.
Mitä sä teet sillä? Jotain kivaa. Joo, mä en jaksuta sen verran. Mennään. On vaikka nyt ne 15 €. Ei todellakaan. Ne on kolikoina. Terve. 15 € tuohon. Ja joo. Mä laitan tän nyt. 15 €. Joo, sekka. Siellä on vähän kolikoita, niin sä saat laskea. Vähän kolikoita. Eli joo, tommonen. Okei. Jees, meilläkin vielä pari senttiä. Nyt me etsitään meilläkin koko luokalle tikkareita. Tossa on Dubai-suka. Ei mä tiedä kelle. Mä en kuunnellut, mä vaan sanoin jotain. Anna tää video. Täällä on... Siis sä saat 4 kappaletta tommosia eurolla, niin sä voit... 4? Niin sä voit ottaa 12 tommosta. Niin sä pystyt ottaa 12. Jos sä otat näitä. Tai näitä. Jos mä otan... Sulla on näissä sama niinku se sama hinta, eli sä saisit 12 tommosta sillä 12. Ostan ne nyt vaan. Se menee Livialle. Ai vaan yhden? Joo. Voi, Sä saisit 12 semmoista. Saisit vain yhden. Ja sä Joo, Livialla. Sä olisit voinut antaa vaikka sun kaikille kavereille tikkareita, mutta vain Livialle. Niin, koska mä lupasin. Joo, se... Joo, mä kuulin sen. Ja mennään äkkiä sinne. Äkkiä. Me ollaan täällä. Mennäänkö tähän? Täällä sit odotetaan. Sitten pääsee tähän. Jep. Joo. Joo, tässä me nyt odotetaan vaan. Hei, kato. Ja siihen... Tää ihan keskellä tähän, niin vielä nolon. Moikka! Moikka! Oliko hyvät ostokset? Oli. Näytä se tassi vielä. Tommonen. Joo, moikka!